Näin vastaat selvityspyyntöön Vipumobiilin avulla. Avaa Vipumobiili ja tunnistaudu. Tarvitset Vipumobiilin käyttöön maatilan asiointioikeudet. Jos oikeuksia ei vielä ole, pyydä maatilan ensisijaista viljelijää valtuuttamaan sinut Vipupalvelussa. Avaa Tehtävät-osio. Satelliittiseurannan selvityspyynnöt näkyvät etusivulla Tehtävät-osiossa huomiomerkinnällä. Näet tehtävät listassa. Tehtävät-osiosta löydät sekä avoimet että suljetut selvityspyynnöt lohkokohtaisesti. Avaa tehtävä. Kun klikkaat lohkoa, selvityspyyntö avautuu. Näet tarkemmat tiedot selvityspyynnön kohdelohkosta sekä siitä, miksi olet saanut selvityspyynnön. Ota kuva. Kamera avautuu vasta, kun olet lohkon rajojen sisällä. Kävele lohkon rajojen sisälle. Kuvatoiminto ohjaa kuvan ottamisessa. Voit hylätä kuvan tai tallentaa sen. Kuva tallentuu sekä Vipumobiilin palvelimelle että puhelimesi galleriaan. Myös paikkatiedot tulevat näkyviin tallennetun kuvan tietoihin. Anna lisätiedot ja lähetä. Anna kuvalle lisätietoja esimerkiksi tehdyistä toimenpiteistä. Voit ottaa toisen kuvan painamalla lisää kuvapainiketta. Kun painat lähetä, selvityspyynnön vastaus lähtee käsittelyyn. Otitko kuvan jo aiemmin? Voit lisätä selvityspyyntöön myös aiemmin kasvukaudella otetun kuvan Vipumobiilin galleriasta. Toiminto tulee käyttöön syyskuun alkupuolella julkaistavassa Vipumobiilin sovellusversiossa.